sinne laitaan. Hokki katkoo. Nyt on kyllä todella paljon aikaa ja tilaa Jaakko Jokisella viivassa. Mutta tilanne selviää. Korkiakoski. Nyt on kyllä todella elleä. JYP Akatemia tekee oikein kunnon lahjamaalin. Korkiakoski menettää kiekon karvaavalle Valtteri Hotakaiselle. Tietenkin Topi Nättiselle. Topi Nättinen ottaa kiekon, pistää maaliin ja menee itse perässä. Ja Niku antaa Nättiselle. Topi Nättinen tuo kiekon alueelle. Menettää sen kiekon hetkeksi. Sinne menee Janne Pälve apuun. Uusivirta irtoaa käsimailasta ja Sammalmaa pistää pelin 2-0. Herra jestas, minkälainen sekoilu siellä oli käynnissä. Uusivirta on purkamassa kiekkoa pois alueelta, mutta mieheltä irtoaa käsi tupista. Ja näin ollen purku epäonnistuu surkeasti. Sen jälkeen poikittain kiekko Joonas Sammalmaalle. Näin. Olli Aitola pistää kiekon poikittain Sammalmaalle ja Sammalmaa täräyttää sen lämärillä sisään. Ja se on vähän aikaa odottelee, mutta pikkaisen ahtaaksi menee Rako ampua. Tomas Mikus. Mikus pääsee paikkaan ja mikä maali etuyläkulmaan. Huhhuh, mikä ranne lävähtää etuyläkulmasta sisään. Mies virittää sellaisen puoli minuuttia ja sitten helähtää oikein kunnolla yläpesään. Ja mitä olin sanonut juuri äsken tästä Tomas Mikusista. Mies tekee käytännössä yksin tuon maalin. Ja se on miehen 21. maali, 38. tehopiste. Ja se oli Kajaani Hokille tärkeä maali. Flipperi ja puoli jos toisin. Janne Pälvekin on ihan puhki. Varmasti vaihtuu mies siitä pois. Balasebo, kukas muukaan tuo kiekon alueella. Anta laittaa Tomas Mikusille, joka pistää kiekon maali. Ja peli on 2-2. 22. maali Tomas Mikusille, 10.44 ottelun toista erää jäljellä. Ja niin kuin sanoin, tuo kentällinen kun olisi koko aika jäällä ja jaksaisi siellä olla, niin hyviä asioita tapahtuu. Komea maali, sieltä laidasta lähtee vielä siitä paikasta, kun moni ei enää ampuisi, niin sieltä vielä lähtee. Seppeliin. Seppelin ottaa kiekko, yrittää vanhanakaisilta kiekkoa sisään. Todella hyvä vaihto Christopher Seppeliniltä. Niklas Näppi pitää edelleen kiekkoa. Nousee maalin eteen paikkaan. Irto kiekko pyörii maalin edessä. Ja sitten on kiekko jo maalissa. Kajaani Hokki siirtyy 2-3 johtoon. Ja voidaan puhua, että oli pahan erä Kajaani Hokilta ainakin tähän mennessä. Samu Pyykkönen taitaa olla maalin tekijä. Samu Pyykkönen taitaa olla se maalintekijä, joka sinne maalille hiipii ja rystyltä nostaa kiekon sisään. Pälve ampuu kiekon maalille asti. Hyvin lähtee laukaus, vaikka sinne hyvän maskin, tai siis blokin tekee. Joonas Sammalmaa, Pälve. Pälve ampuu sinne ruukaan ja kiekko on maalissa ja peli 2-4. Se oli Kajaani Hokilta aika jäätävää suorittamista ja kolmas ylivoimamaali tähän otteluun ja peli tosiaan 2-4. Katsotaanpa sitten, onko se Saarenpää, joka siihen merkitään syöttäjäksi. Maalintekijäksi, ei vaan se on Riku Toivo. Riku Toivo, joka siellä on. Saarenpää on tämä mies, joka syöttää kiekon viivaan Janne Pälveelle. Ja olikohan Janne Pälveen kolmas tai neljäs yritys tällä ylivoimalla pistää viivaan. 36 sekuntia jäljellä ja tästä taidetaan pelata sekunnit pois tästä pelistä. Korkiakoski, upea syöttö, jonka Saarenpää ottaa upeasti alas, ampuu ja Riku Toivo pistää pelin 2-5 ja peli on paketissa. Riku Toivo tekee 12 maalin tälle kaudelle ja 31. tehopiste. Tuo tilanne lähtee upeasta avauksesta, vielä upeammasta syötön alasotosta Saarenpään toimesta. Tämä jos joku on sitä kiekollista vahvuutta, Saarenpää ampuu, kiekko jää toiseen aaltoon ja se oli neljäs ylivoimamaali tähän peliin Kajaani Hokilta. Toki 2-5 on kosmetiikkaa, kyllä tämä peli sinänsä oli ratkennut ja pienestä luovutuksesta oli elkeitä tuossa. Hokin kapteeni Ville Hyvärinen onneksi olkoon voitosta. Ensimmäinen erä ei niin hyvä, mutta sitten kaksi seuraavaa niin suvereeni Hokilta. No joo, kiitoksia ensinnäkin ja
Juuri niin kuin sanoit, että ensimmäinen erä niin oli varmasti vastustaja, mutta niihin kahteen edelliseen vierailuun täällä, niin kyllä meillä oli paras pelialoitus tällä kaudella vieraspelissä täällä. Ja niin kuin totesit, niin kaksi viimeistä erää pelattiin kyllä tosi hyvin ja mun mielestä ansaittiin voitto. Niin, tämä ei ole helppo paikka sinänsä ollut vierailla, mutta silti kuitenkin tuo muodonmuutos kahteen seuraavaan erään. Mitä siinä ensimmäisellä erää tavalla käytiin läpi? No ei siinä nyt siis sille ihmeitä käyty. Mun mielestä kuitenkin meidän peli oli niinku ihan hyvin jo kasassa siinä ensimmäisessä erässä. Et vähän terävöitettiin ja vähän parannettiin vielä huolellisuutta kiekollisiin ratkaisuihin ja jalkakin rupesi liikkuun, niin päästiin sitten mylläämään vastustajan päätyy enemmän. No nyt tulee jonkunmoinen tauko peleihin ainakin. Harjoittelut varmaan jatkuu, mutta kuinka tärkeä tämä tauko Kajaanin Hokille esimerkiksi on? No varmasti ihan joka joukkueellehan se on. Tulee hyvään paikkaan, että saa huilata ja sitten vielä viimeistellä sitä kuntoa kevättä kohti, että kyllä varmasti hyvään paikkaan tulee ja käytetään se fiksusti, levätään ja reenataan sopivassa suhteessa, niin ollaan sitten kevääseen valmiin. Onko tuo kotien etu Kajaanin Hokin tavoite? No totta kai, kun se siinä korvalla on, niin totta kai se on meidän iso tavoite ja se antaa kivaa porkkanaa tuohon loppuun vielä. Selvä juttu, jään jännittämään kevättä ja onnea vielä koppiin. Kiitos paljon. Tervetuloa Jyp Akatemian ja Kajaanin Hokin välisen mestisottelu lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyy Kajaanin Hokin 2-5 voittoon ja otetaan valmentajien kommentit ja ensimmäisenä Kajaanin Hoki Jari Laukkanen. Joo, kiitoksia. Varmaan tauko tulee ainakin joukkueelle ihan hyvää hetkeä, että varmaan noi ensimmäisen erän maalit on varmaan niin kuin, miten sen nyt sanoisi tai muotoilisi, jollain muotoa siitä väsymyksestä johtuvia, että kaksi aika semmoista pelinlukuvirhettä tai kiekollista virhettä ja siitä kaveri oli terävä ja tehokas ja 0-2 taululle ja sitten ehkä päästiin tuohon pelin juoksuun illan mittaan paremmin mukaan ja tehokas YV häntä ratkaisi ja silleen tyytyväinen koko viikkoon, että 9 pistettä saatiin ja niin kuin sanoin, niin joukkue on varmasti sen levon tarpeessa ja koitetaan järkevästi levätä ja harjoitella tuossa tauon aikana ja sitten alkaa se, onko niitä nyt 10 peliä jäljellä runkosarjaa, niin viimeinen rypistys siihen ja viimeinen jakso, kun sitä peliä on mahku kehittää ja kohti kevättä mennään. Kiitoksia. Kiitoksia ja Jyp Akatemian päävalmentaja Jukka Ahvenjärvi. Ensimmäinen erä oli meiltä sellaista hyvää energistä, mitä lähdettiin hakemaan tähän otteluun. Ja Hokki tuli toiseen erään vahvasti kiinni tuohon peliin noilla ylivoimamaaleilla ja 5-5 pelissä 1-1 maalit ja sitten ylivoimapelissä 1-4 vastustajalle maalit. Ja niissä on ihan turha mitä selitellä näissä asioissa. Me oltiin niissä asioissa selkeästi huonompia tänään ja ne asiat pitää laittaa kuntoon seuraavaan otteluun. Että tauko on tosiaankin tulee ihan hyvään paikkaan ja pääsee hakemaan sitten oikeat rytmit vielä tuohon ja vähän kovemmat luistelut, että päästään tuommoisiin noin koviin luistelun kuin Hokki tänään esitti, että on kyllä tällä hetkellä ylivoimaisesti tämän saaren kuumin joukkue tuon liikkeen osalta ja kiekollisen taidon osalta. Ja näyttää veskaritkin kaikki tällä hetkellä pelaavan ihan huikeita pelejä siellä. Että sarjan kovakuntoisen joukkue tällä hetkellä. Onnittelut Kainuuseen. Kiitos. Kiitoksia valmentajat ja sitten on vuoro median kysymystä. Jos ei medialla ole kysyttäviä, niin tämä tilaisuus päätetään tähän paikkaan. Kiitoksia. Kiitos. No niin,